IT-projekti on matka. Aluksi tarvitaan päämäärä, aikataulu ja tukko rahaa. Lopuksi ihmetellään, mihin ne kaikki oikein katosivat. Okei, tämä oli ehkä vähän julmasti sanottu. Mutta kun jopa 70% IT-hankkeista karahtaa kiville, niin kyllähän se jossain pitää tuntuakin. No mitä sitten? No sitä sitten, että me kyllästyimme tähän. Ei kenestäkään ole kivaa epäonnistua ja hakata päätä seinään viikosta toiseen. Siksi me, joukko IT-huippuammattilaisia, perustimme Suomeen täysin uudenlaisen IT-talon. Talon, jossa pääset aina suoraan alan kovimman asiantuntijan vastaanotolle. Talon, jossa et maksa tyhjästä juubasta, vaan kokeneista aivoista. Talon, jossa projektit alkavat ja myös loppuvat, ja jossa laskutkin ovat juuri sitä, mitä sovittiin. Tämä kaikki on paljon luvattu, mutta paljon laitamme myös likoon. Omat nimemme.